Hämeenlinnan opettajankoulutuslaitoksella on koettu viime aikoina silmitöntä väkivaltaa. Tätä kauhua pitää yllä toistaiseksi tuntematon pesarimies. Hän on toiminnallaan aiheuttanut sen, että Hämeenlinnan opettajankoulutuslaitos siirretään Tampereelle ensi lukuvuotena. Mitä tapahtui keskiviikkona 2. päivä marraskuuta OKL-tiloissa? Me oltiin pelaa kaverin kanssa korista. Mä oon aina halunnut heittää 3 pisteen korin. Me oltiin heitetty siinä kaverin kanssa, kun oltiin heittänyt varmaan parisenkymmentä koria. Mä olin ihan varma, että sillä se tulee. Sillä viimeisellä. Sitten se tapahtui. Kerro ihan omin sanoin, mitä tuona kohtalokkaana päivänä oikeastaan tapahtui? Sieltä tuli semmonen jätkä. Se tuli vaan sieltä kimppuun. En mä tiedä kuinka siinä kävi. Mä olin heittää palloa ja kaveri huusi ja kaveri oli sitten poissa. Se rupesi hakkaamaan mua. Onko tästä jätkästä mitään tuntomerkkejä olemassa? Sillä oli apinan naama tai semmoinen niinku naama. Ja se käytti aika hyvin mailomassa. Keksittekö te tämän kaiken nyt aivan itse? Apinanaamainen henkilö yliopiston tiloissa ei kuulosta kauhean uskottavalta. En keksi. Meillä on olemassa tästä tapahtumasta kuvamateriaalia. Eetu K. Kuoppalan nimi muutettu Samiksi kertomista tapahtumista, jotta tekin uskoisitte. Miltä sinusta tuntuu käydä läpi näitä tuskallisia tapahtumia? No vittu mieti. Kaveri on nähnyt sen jälkeen sitten, kun se apina hyökkäsi mun kimppuun. Pesarin kanssa huitoo niskaa. Kori meni ihan suuhun. Se vei sen mun friendikin varmaan mukana. Kyllä mä olin ihan paskat housussa. Karkuhan mä siitä lähdin. Hämeenlinnan OKL:n käytävät ammottavat tyhjyyttään. Täällä liikkuu kauhu 2 jalalla. Tutkijoiden mukaan OKL:n käytävät ovat patologisesti rappeutuneita. Kyllä OKL patologisesti katsottuna käytäviltä ihan rappiolla. Että eihän siis se on patologisesti rappiolla. No mun mielestä niin naudanjauhelihan makaronilaatikko on se paras. Niin siis naudanla jauhelia. Patologinen naudanjauhelia. Onko OKL:n käytävillä liikkuva hahmo pelkkä myytti, edellisten vuosikurssien haamu vai patologis-poliittinen mieleyhtymä? Niin siis jos siteerais Augustinuksen 1200-luvun lausetta,
oli Tuulia de Sanctius Omnipontius, joka on siis suomeksi, että nuoriso voi pahoin. Niin, tämähän on Se on vastaavanlainen kuin kyllä se tapauksessa on käytetty. Se on erikoisvalmisteinen supermaila. superbad maila, joo. Tämä on taivanilaisvalmisteinen. Se on, kyllä Taiwanissa on siis tehty jo. Erittäin hyvä pieksämiseen. Tai olisiko paremmin, voisiko sanoa, väkivaltaisen toimimaan kuin pieksämiseen. Eihän, Väkivaltahan nykyyhteiskunnassa, tässä meillä on kaavio. Tässä on väkivalta. niin se on siellä. Näkyykö teille? Toisaalta tämä kyseinen pesarimies on kohdistanut toimintaansa myös vandalismin merkeissä. Voisinkin siteerata niitä.